Terve kaikki katsojat, se on Viltsu ja Miksu täällä mun koneella. Ja sitten Viltsu pelaa tohon alkuun nyt vähän ja tää on siis 10 tilaajan spessu. Joo, eli Kiitos niistä kaikista. 10 tilaajasta. Ja sitten kun me pelataan, niin me Vaihdetaan siinä puolivälissä. niin molemmat ollaan kuultu vaikka 2 kertaa, niin sitten me vaihdetaan. Mä en oo ikinä pelannut tätä, niin mulla voi olla vähän vaikeuksia. No, tätä pelataan samalla lailla kuin Minecraftia. Mutta vaan aseella. Niin, ja tästä tähtää, ampuu ja sitten näistä liikkuu, mutta tästä ei tapahdu mitään, mutta kun kävelee tai hiipii silleen. Joo. Viimeinkin tuli sitten se 10 tilaa. Tai no, oikeastaan meillä on 11 tilaajaa. 12. Oho, no hyvä niin. Niitä vaan lisääntyy koko ajan. Täytyy tiedottaa yhdestä asiasta. Ollaan varmaan ehkä tiedotettukin teille, mutta patut, niin se erosi tästä meidän kanavalta. Se ei ollut hirveän kauan, mutta Teki yhden videon, mutta sitten se Mikko, niin harmi, että se ei ole ollut missään videossa mukana. Niin. Sitten kattokaa mikä on se. Aika maukas. Tuu. Ole mulla. Miten mä en voi tappaa tosta tota jätkää? Mikä pisla mulla on? Joo. Siis supatkaa vaan lisää. Ja sitten on vielä supannut. Niin. Kertokaa kavereille tästä kanavasta ja Joo, ja pistäkää tykkäyksiä ainakin videoille. Ja mitäs vielä? sitten kommentoikaa. Hyviä. Me ei toivota mitään huonoja kommentteja. Ja eikä meitä kiinnostaskaan ne. Toivon, että te pidätte näistä meidän Videoista. ette jos et ole ihan paska. Mun ääni ei välttämättä kuulu hyvin, kun mä täällä kasaan näitä pelejä. Joo, Mikael kasaa sen pleikkaripelejä. Jep. Mitä ihmettä? Kuolit sä? Hei, mulla Se juos mun läpi! No niin, sitten Mikael tulee pelaa. Katsotaan miten multa sujuu. Juori. Ei kiinnosta. Sitten 2 kuolemaa. Ja R:stä sitten lakaa. Ketkä on vastuussa? Me kellä on semmonen sininen, tämmöstä aurinkoisesti sininen juttu päällä. Ne missä on punainen, niin, tai ei mitään, niin sitten on vihollisia. Onks nää mun vihollisia? Eikä on sun puolella. Okay. Ui vittu. Ja molemmilla on lippalakki. Sen. Ammus tapaa se. Noniin. Jee, minä sain tapoon. Et sä saa tappua. No vitsi. Se on assista. Hei. Siellä on. Siinä oli sun eka delaus. Siinä. Nyt mä sitten tapaan kaikki. Mä räjäytän koko kaupungin. Vai tapaat vai? Joo, mä räjäytän koko mappiin. Mä hankin muovi. Ennen kuin edes pysty. Mish? Ja pahoittelut siitä, kun me aina... Miksi tää vaihtaa asetta? Ai jaa. Noin se vaihtaa. Niin pahoittelut siitä, että me yleensä kuvataan. No se delasi tuossa. Niin, pahoittelut siitä, että me... Anteeksi. Mikki. Pikku feili, mulla putos mikki. Toivottavasti teitä ei... Niin, pahoittelemme. Kattokaa, tuolla on niinku maailmansodan aikainen... Ja vittu. Oho. Sorry. Niin mistä sä nyt pahoittelet, Ville? Siitä, koska ES joi kaljaa. Niin.
Kerropas nyt. Assist. Sun piti kertoa äsken jotain pahoittelusta, että kuvataan. Ai niin pahoittelut siitä, että me kuvataan Bandicamille, joka on aika sukka. Sinänsä. Parempi kuin hyperkä. No on se olisikin parempi kuin se vammainen Hypercamin paskasata. Mutta hankitaan tuo Frapsi ja eipä siinä mitään. Voi vittu päässä. Vielä yksi delaus. Koska mä tuun sitten. No tässä tämmönen stalkkaaja. Tosta se menee kohta se jätkä varmaan. Mikä toi tulee? Se on vippi. Tuu moopää. Mä olin äsken. Assiste. Niin, lähellä vetää. Niin, assiste. Sitten tämän jälkeen sitten game over, video over, kun Mikael on delannut 2 kertaa. Kuuleeko mä heti? Sitten kun silloin me ollaan niin molemmat saatu 4 kertaa kuolla. Silleen tiedät kyllä. Jonnepää. Hei, mä sain tappaa ja koen saa. Hieno kuolema. Elikkäs. Mitäs nyt saadaan? Kakkapeli, kun ei voi juosta. No joo. Tai sitten mä en vaan tiedä, miten tässä just mä en oo varma. Kertokaa kommenteissa. Jos Taas tiedät, mä vaihoin vahingossa. jos tiedätte, miten tässä juostaan, niin kertokaa. Koska mulla Et se oli- kummiskaan pysty, kun on niin pieni matka. Eikä ne saa voi juosta. Eikä näillä riitä kunto, niin siksi ei voi juosta. No niin läskeä. Tai sitten ne on ylilaihoja, niin sitten ne ei pysty juosta. Siinä on sun eka paska. Sitten kun sä pidät kuuta pohjassa, katsoppa, pidäpä kuuta. Sitten sä voit valita sun kavereilta go tai tää follow me, eli seuraa minua. Olmikuville. Se meidän tyypin nimi on Olmikuville. No way. Let's do it, no way. Where I am. Ai. Mä tuun nyt tappaa sut kruunupäineen. Sarvat. Sarvas. Mitäs siinä? Mä ampun jätkä, joka on kuollut. Mä tähtään sitten koko ajan. Whee! Hei sinä vammainen. Vammainen apina. Kuule mun toive. Vammainen apina. Sitten mä seuraan. Ammu sitä vittu. En ammu. No No niin, tässä oli siis tää video, eli 10 tilaus. Special. vielä kerran kiitokset siitä 10 tilaajasta ja Kiitos kun katsoit videot. Muistakaa jättäkää tykkäys tai sitten tilatkaa kanavaa. Jos ette pitäneet jostain syystä videosta, painakaa dislike. Ja jos piditte, painakaa like. Ja jos piditte oikein paljon, tilatkaa kanava. Se olisi nyt moro. moikka!